Mika Salo on yksi niistä 4 000:sta, jotka Suomessa harrastavat mikro- eli Formula K-autoilua. Hän on 11-vuotias ja kotoisin Vantaalta, Martin Laaksosta. Mika kuuluu edistyneimpiin harrastajiin, sillä hän ajaa myös kilpaa autollaan ja on ottanut osaa ja menestynyt Suomen mestaruuskilpailuissa sekä muissa kotimaisissa ja kansainvälisissä ajoissa. Suomen kartingliiton toiminnanjohtaja Esa Piirainen, minkä ikäisenä tähän Formula K-harrastukseen voi päästä mukaan? No, varsinaisesti sellaista alaikärajaa ei ole harrastajille laisinkaan, kun jalat polkimille ja kädet rattiin ylettyvät, niin tämä on mahdollista aloittaa. Nuorimmat ovat jopa 4-5-6-vuotiaita, siis alle kouluikäisiä. Yleensä tämä aloitetaan kyllä tuossa kouluiässä. Sitten täällä kilpailupuolella on alaikärajoja olemassa näissä kilpailuluokissa. Nuorin luokka on 10-vuotiaille ja siitä ylöspäin. Mitenkä Mika sinä innostuit tästä mikroautoilusta? No me kerran isän kanssa käytiin tuolla Keimolassa ja katseltiin sitä vähän, kun ne ajoi. Ja sitten me vuokrattiin sieltä mikroautoja vähäksi aikaa, 10 minuutiksi. Ja sitten se alkoi ja sitten me ostettiin omaa ja sitten se jatkui. Kuinka kauan siitä on? Kuinka vanha sä olit silloin? 6 vuotta. Sitten on 6. Sä olet nyt 11. Joo. Aivan. No, mikä sinusta on kaikkein kivointa tässä mikroautoilussa? No se ajaminen siellä radalla, kun saa pyöriä ajaa siellä. Ja kuinka usein te olette siellä? No kesäaika on melkein joka ilta ja se on kesälomalla. Mitenkä sä Jussi tulit tänne ensimmäisen kerran? No, mä tulin ton pojan kanssa tänne ja sit mäkin innostuin ja sit mulle tuli, mä rupesin puhumaan meidän kotona meidän kanssa isän ja äidin, niin sitten siitä tuli kysymys ja sitten mulle ostettiin tuollainen mikroauto ja sitten mä rupesin sitä harrastaa. Oot sä monta kilpailua jo ajanut? 2. Onko mennyt hyvin? No kyllä se aika hyvin on mennyt. Onko tää Mika tässä vieressä sun kaverissa, jonka kanssa oot ajanut? On. Oot sä kauan ajanut tämmöstä mikroautoa? No 2 kesää. Ootko pärjännyt hyvin? Oon. Minkälaisia tuloksia on tullut? En mä nyt tiedä. Mites viime kesä meni? Hyvin. Mitenkäs teidän perheessä innostuttiin tähän mikroautoiluun? No, me asumme tuossa naapurissa ja iltaisin se ääni kuuluu, tää autojen ääni täältä radalta. Ja niin poika pyysi, että menemme vähän katsomaan ja tuli hankittua tällainen vanha auto, millä me ajamme vieläkin. Ja ei muuta ihmeellistä. Siitä nykyään ollaan täällä mukana SM:ssä. No mikä isän osuus on tässä mikroautoilussa? Eikö se ole aika suuri? On tietysti. Isän osuus on suuri. Isä yrittää korjailla nyt niitä pikkukolhuja ja neuvoa noissa yleisissä säännöissä, miten tuolla ajetaan, lippumerkit opettaa ja muut tekniset ohjeet antaa pojalle. Formula K-auto ei rakenteeltaan ole kovinkaan monimutkainen, mutta silti sen rakentaminen, huoltaminen ja virittäminen vaatii tekniikan tuntemusta ja kiinnostusta sen opiskeluun. Ja tietysti tarvitaan myös apua kokeneilta harrastajilta. Kerroppas nyt Mika, millainen tämä mikroauto oikein on? No tässä on tämmönen yksinkertainen teräsputkirunko. Ja sitten tässä on kaasupoljin, mistä saadaan lujemmaksi sitä vauhtia. Ja sitten tässä on jarrupoljin, mistä saadaan hiljennettyä sitä vauhtia. Sitten tässä on ratti ja kun käännetään, niin näiden raidetankojen avulla kääntyy pyörät. Ja tässä on bensatankki ja lasikuitua, siellä näkyy sisällä bensaa. Ja sitten siitä bensatankista lähtee tästä menee letku tonne moottoriin. Ja siellä sitten tää moottorissa on etuhammasratas täällä. Ja josta menee ketjut täältä takahammasrata ympäri. Ja takahammasratas pyörittää taka-akselia ja molempia renkaita. Sitten täältä menee taka-akseli tuolta alta. Ja sitten
tässä on äänenvaimen, niin me saadaan hiljaisemmaksi se ääni. Ja tässä on takapuskuri, joka estää, ettei kukaan tuu alle tai yli. Ja sitten tässä on jarrulevy. Ja täällä on kaksi jarrupalaa ja tässä on nestekäyttöinen levyjarru. Sitten tässä on sivupuskurit, ettei toisen kaverin pyörä pysty osumaan tähän mun pyörään. Sitten tässä on penkki, lasikuitu ja se on yleensä tehty ajajan mittojen mukaan. Seppo Salo, millainen harrastus mikroautoilu on koko perheen kannalta? No, mun mielestä se on erittäin paljon perhettä yhdistävä harrastus, koska siinä tarvitaan koko perheen yhteinen harrastus nimenomaan, koska näissä mikroauton korjauspuhissa ja muussa niin tarvitaan välttämättä isää mukana. Ja kilpailumatkoilla me ollaan koko perhe yhdessä isämekanikkona ja äiti huoltojoukoissa. No entäs jos perheessä ei ole isää, on semmoisia tapauksia, niin mikä vaihtoehto silloin käy tuollaiselle nuorelle pojalle? No kyllä tämä toiminta käy tietysti silloinkin ehkä vaikeuttaa näitä kilpailumatkoja, mutta miksei kyllä äitikin sen pystyy hoitamaan kaverin kanssa. No niin, nyt se on valmis. Lähdetään. Millainen tämä Mikan harrastus on perheen äidin kannalta? No niin kiinnostava, että kyllä mä aina yritän päästä mukaan. Ja niin me yleensä ollaankin koko perhe aina viikonloppuisin yhdessä. Onko tämä vaarallinen harrastus mielestäsi? No ei. Että enemmän Mikalle on sattunut pyörän kanssa vahinkoja kuin tuolla auton kanssa radalla. Onko tämä sellainen harrastus, että se sopii kaikille, koko perheelle? Kyllä. Ei mikään ole sen hauskempaa, kun aina viikoittain näkee tuolla radalla samat naamat ja äidit ja isät ja kaikki on. Siihen tulee sellainen yhteenkuuluvaisuuden tunne oikein. Miten tämä tällainen pojan harrastus vaikuttaa koko perheen toimintaan? No lähinnä yhdistää, koska me toimimme täällä koko perheen voimalla ja sitten myöskin kotona tulee keskusteltua muustakin kuin tästä touhusta, ettei jää lapset niin paljon ulkopuoliseksi perheestä. Vaikuttaako tämä koulunkäyntiin tai johonkin sellaiseen, että se veisi liikaa aikaa? No ei, koska suurin toiminta-alue on kesällä ja silloinhan on lapsilla lomaa. Et sitten syksyllä, mitä on nämä essemmät, niin ne on viikonloppuisia, jotka ei missään tapauksessa häiritse koulunkäyntiä. Ja sitten taas, mitä on arki-iltana, niin ensin hoidetaan läksutouhut. Päinvastoin keskittymiskyky on varmaan monella täällä tuommoisella just kehitysiässä olevalla pojalla niin kasvanut hirveän paljon.
Mun nimi on Taru Rinna, mä asun Turussa. Mä olen 9 vuotta vanha. Kuinkas kauan sä olet ajanut tällaisella mikroautolla? Syksyllä aloit. Tää on nyt sitten ensimmäinen kesä. No miten oot pärjännyt? Kohtalaisesti. Tykkäät sä, että tää sopii tää harrastus tytöille ihan yhtä hyvin kuin pojillekin? Kyllä mun mielestä. Kysytäänpä sitten isältä, että mikä sai sinut lähtemään mukaan tytön kanssa tällaiseen puuhaan, jossa poikia nyt aika paljon on mukana? Meillä on ollut Turussa tyttöjä ennenkin isoja autoja ajamassa ja ehkä se lähinnä innosti. Hänestä kasvaisi sitten myöhemmin isoille autoille ajaja. Pidätkö muuten yleensä tätä harrastusta sellaisena, joka on hyödyllinen nuorille? Kyllä pidän. Se opettaa liikennekasvatusta ja suhtautumaan liikenteeseen oikein. No jos ajatellaan tätä harrastusta yleensä nuorten kannalta, niin oletko havainnut, että tässä olisi mitään semmoista kielteistä puolta? No, ei varsinaisesti kielteistä. Omat riskinsä siinä tietysti on. Onko muuten sattunut koskaan mitään pahempia onnettomuuksia? Minä en ole koskaan nähnyt. No pelkäätkö, kun Taru istuu autoon ja lähtee ajamaan varsin suurta nopeutta? Eikö parhaimmillaan saata olla 70-80 kilometriä tunnissa? En pelkää. Onko tämä mikroautoilu turvallinen harrastus? Sanoisimme näin, kyllä ehdottomasti on. Meillä ei vakavia onnettomuuksia Suomessa sen enempää kuin ulkomaillakaan ole tapahtunut moneen vuoteen. Ja järjestömme sekä järjestömme jäsenseurat tekevät toki parhaansa tämän lajin turvallisena pitämisen eteen. Ja meillä on nämä varustemääräykset, joita noudatetaan jopa harrastajatasolla hyvin paljon, erittäin tiukat ja samalla tarpeelliset. Sitten jokaisessa kilpailussa autot katsastetaan hyvin tarkkaan ja kerhotkin järjestävät ihan harrastusajoiltoina katsastuksia harrastaja-ajokeille. Mitä tähän katsastukseen sisältyy? No, katsastuksessa tarkistetaan pääasiassa auto, kuljettaja ja kuljettaja-ajovarusteet ja kaikki asianmukaiset paperit. Ne on niin kuin tärkeimmät. Autossa jarrut ja tällaiset on kunnossa. Mikä on niin kuin etusijalla tässä katsastuksessa? No, kyllä mä sanoisin, että se auton kunto on tärkein ja sitten nämä suojavarusteet, lähinnä hallintalaitteet ja kypärät, ajolasit, haalarit ja tämmöiset, että ne on kohdalla ja vakuutus. Katsastusmiehen silmillä, niin onko tämä turvallista? On. Millaiset varusteet sitten mikroautoilija tarvitsee? No ensimmäisenä tämmönen nahkanen ajopuku. Ja se ei välttämättä tarvii olla nahka, niin kuin tämä on, mutta niin se voi olla ihan tavallista kangastakin. Tässä on tämmöisiä kaikennäköisiä merkkejä ja tuolla on se sitten tossa lukee mun oma nimi ja tää on nahkaa. Sitten kypärä, se on oltava pakollinen aina kun aina ajaessa. Tämmönen. Ja sitten on ajohanskat, ne pitää suojata ranteen. Aina vähintään ranteen suojaa. Ja sitten täällä on ajokengät ja niiden pitää suojata myös vähintään nilkka. Joo, ne on. Uudenmaalla niin lääninkatsastusmies Kalevi Savolainen, miten näette tällaisen harrastuksen liikennekasvatuksellisen osuuden? Meillähän autoilijat valmistautuvat liikenteeseen autokouluissa ja tuo opetusjakso on erittäin lyhyt. Kaikki tilastot kertovat sitä, että turvallisen liikentöimisen takaaminen edellyttää pitkää harjoittelua ja erikoisesti tällainen mikroautoilu on omiaan ja osaltaan parantamaan ja antamaan lisää harjoitusta ennen varsinaiseen liikenteeseen menoon.
Lisäksi tässä mikroautoilussa on opitaan kaikki ne autoilun niksit, tuollaiset kriittisten tilanteiden hallinnat, nopeat väistöt ja muut tällaiset tilanteet, jotka myöhemminkin aina liikenteessä tulevat esiin ja kaikkien tilastojen mukaan ovat ylipääsemättömiä suurimmalle osalle autoilijoiden. Heidän valmiutensa ei riitä tällaiseen toimintaan. Lisäksi täällä radalla opetetaan ajamaan määrättyjen tiettyjen sääntöjen mukaan joukossa niin, että samalla kun myöhemmin liikenteeseen siirrytään, on tämä määräyksien noudattaminen ja toisten huomioiminen liikenteessä jo tuttu tapa. Mikroautoilua harrastetaan kahdella tasolla, joko pelkästään ajanvieteharrastuksena tai sitten kilpailemalla kerhokilpailuissa tai kansallisella ja kansainvälisellä tasolla. Onko Formula K-autoilu kallista? Mitkä ovat kustannukset? No yleisesti ottaen voidaan sanoa, että tämän mikroautoilun kustannukset ovat mopoilun luokkaa. Autot maksavat halvimmillaan alta 1000 markkaa, siitäkin ylöspäin tietysti sitten riippuu minkälaisen auton ostaa tai itse rakentaa. Me vertaamme hyvin usein tätä todella tällaiseen jokamiehen ajokkiin mopoon hinnaltaan. Käyttökustannukset eivät ole juuri sen kalliimpia. Nämä pienet moottorit, joita näissä autoissa käytetään, ei kuluta polttoainetta kovinkaan paljon. Muutama litra korkeintaan tunnissa ajotunnille ja varaosia ja tällaisia huoltoja, niin ei kovin paljon tarvitse tehdä, kun on vähän tällä näitä teknisiä välineitäkin, mutta todella täällä harrastajatasolla niin ei tarvitse pelätä kustannuksien nousevan kovin suureksi. No jos tällaiseen haluaa nyt lähteä mukaan, niin mikä on nopein tai paras tapa siinä? No jos muistaa, niin Helsingin puhelinluettelosta löytyy tämä Suomen Kartingliitto, siis Suomen Kartingliitto. Ottamalla yhteyttä sinne saa tietää, missä on kerhoja ja mihinkä voi liittyä. Ja jokaisen kunnan nuorisolautakuntakin tietää, onko siinä kunnassa kerho vaiko ei, ja pystyy opastamaan eteenpäin, että missä voi tätä harrastaa. Meillä on 40 kerhoa Suomessa, ja näihin kerhoihin voi liittyä mukaan. No, minkälaista muuta toimintaa sitten tässä mikroautoilun parissa on? No siellä radan vieressä on semmoinen, missä voi rakentaa mikroautoja, ja sitten on talvisin, meillä on tuolla Haagassa, oliko se Haagassa, joo, niin siellä on semmoinen kerho, jossa joka perjantai on sitten tuommoista, että siellä tavataan ja siellä tehdään tuommoista, siellä näytetään välillä filmejä ja kaiken näköistä tuommoista, siellä on pingistä ja pelataan kaiken näköistä. Onko sulla paljon kavereita täältä, jotka siellä käy? No tuossa ihan lähellä asuu muutama kaveri ja ei niitä niin paljon ole. Onko sisä mukana aina kerrossa sitten? Joo.